No niin, moi! Ja hei, tervetuloa seuraan meidän päivää. Eli me ollaan nyt kahdestaan, lapset on mummulassa ja me lähdettiin käymään, kuulkaa, Akselin Kallelan museossa. Ja mulla oli ihan siis supersopivat vaatteet tonne metsäreissulle. Korkkarit ja bla bla. Joo. Ja siitähän kuulkaa löytyikin sitten tää Akselin Kallelan atelier. Ja siellä me sitten ihmeteltiin Akselin Kallelan kaiken näköisiä taideteoksia. Ja portaita oli ihan älyttömän paljon. Mä pelkäsin koko ajan, että mä kaadun siellä. Ihan siis supernätti paikka. Ja hei, sit me löydettiin matkan varrelta tällainen Eemelin kirppis. Ja totta kai me haluttiin mennä tutkimaan, että löytyisikö sieltä jotain aarteita. Tällä kertaa ei kuitenkaan valitettavasti mitään aarteita löytynyt, joten sitten me päätettiin lähteä eteenpäin. Ja no, minnekäs sitten muuallekaan me voitaisiin lähteä kuin ruokakauppaan. Eli sitten mentiin Lidliin ja ostettiin sieltä jotain ruokia messiin. Sitten me syötiin, tadaa! Ja sitten me ajateltiin, että me aletaan katsoa jotain leffaa. Moi moi, ootte ihania, moikka!